Nyt aloitamme tämän Minecraft Let's Play. Täytyy varmaan ensimmäiseksi hakata puuta. Sitä tullaan kumminkin tarvitsemaan vielä jossain vaiheessa. Ellei melkein heti. Koska täytyy se talokin rakentaa jossain vaiheessa. Eiköhän tällainen 5 puuta riitä siihen, että saadaan pieni talo hyväksi. Sitten kun tulee yö. Tai nyt lähdetään etsimään hyvää talopaikkaa. Mihin rakentaa talo. Luulisin, että se löytyy aika helposti. Koska aika hyviä talopaikkoja on joka puolella. Mennään vain tämän vuoren yli, niin saatamme löytää jonkun hyvän paikan. Aika paljon vuoria. Vuoristoseutua. Näemmä. Mutta tämän jakson tarkoituksena, niin kuin sanoin, olisi löytää se talopaikka. Joka toivottavasti löytyy. Kerätään tässä nyt nämä pulpitsat ja jatketaan matkaa. Juoksehan nyt. Siellä on oikeasti todella paljon vuoria. Ei voi muuta sanoa. Jes, lisää kurppitsoja. Niitäkin me tullaan tarvitsemaan jossain vaiheessa. Tässä aamulla kun kuvaan tätä videota, niin ei ole aivot ihan vielä heränneet. Aika siisti vesiputos. Siis ei, onks tää pelkkää vettä? No on täällä jäätäkin. Mut silti. Otetaan tästäkin nyt tämä puu ja tehdään tohon johonkin sitten talo. Mennään vielä ton vuoren yli. Tämän vuoren yli täytyy vielä päästä. Nyt täytyy vaan toivoa, että täältä löytyy... Jes, täältä löytyy pelto. Ainakin pieni pelto. Jee. Kaivos. Nyt jos löytyy lisää jäspelto. Pieni pelto ja nyt ei pysty enää sprinttaamaankaan. No, mutta ei se haittaa. Pärjätään silti. Siis onks täällä pelkkää vuoristoa? Ihan oikeasti. Jes, tuolla on suo. Sieltä me löydetään ainakin ruokaa. Nyt ei hirveästi saisi ottaa kyllä damagelaa. Koska shit happens. Saattaa olla, ettei selvitä. Jos ottaa nyt paljon damagea. No, sua löytyi, sieltä me ruokaa saadaan.
Uihan nyt nopeammin. Onks tuo pelto? Onks tuo pelto? Onks tuo pelto? Jes, sinne siis. Minkä suolle mennäkään, mä mennä peltoon. Se vaan, että täytyy toivoa, että ehdimme sinne ennen kuin yö tulee. Koska yö on jo tulossa. Lisää vuorista, tietenkin. No, löydettiinpä ainakin jonkunnäköinen paikka, mihin voi tehdä talo. Nyt sitä aloitettu enää vaan tehdä. Tehdään nopea miakaa, käydään vähän hakemaan ruokaa. Katsotaan, kun lehmiä on. Tähän olisi varmaan aika hyväkin tehdä talo. Saada ruokaa niin kuin halutaan. Otetaan tästä nää pihvit. Ei, mä kuolemaan. Pihvi naamaan. Hyvä, sinä vielä sitä. Jes, ja sitten rakennetaan se talo loppuun. Tai no, possut nyt vielä tästä. Ehkä sen jälkeen näin. Nyt rakennetaan se talo loppuun. Vielä kun on aikaa. Se kapusta tässä aluksi rakennetaan, mutta tulee vaihtumaan tavalliseen puuhun. Mä luulisin, että tähän kannattaa ehkä rakentaa tällainen toinen kerros heti alkajaisiksi. Näin. En mä tiedä crafting tableia halunnut, mutta kummankin. Vedän ne pihvit naamariin, niin sit pentiin hakkaamaan vähän puuta lisää. Ennen kuin se yö tulee, koska se tulee varmaan ihan kohta. Joten hakataan sitä puuta. Niin kauan kun kerätään, niin hakataan. Ylettyy vielä. Näin. Nyt taitaa olla ihan tarpeeksi puuta, koska rupeaa tulee yökin. Niin ei enää tarvii hakata puuta lisää. Nyt vaan nopeasti talo sisälle ja seinät pystyy. Näin siihen. Tämä on vain alkutalo, me muutamme tästä kyllä pois, mutta
Aluksi kannattaa tehdä vain pieni hökkely. Joka nyt suojaa vihollisilta. Ettei hirveästi tule paskaa niskaan. Tehdään nopeasti tuplat chestikin tohon noin. Saadaan kaikki, mitä ei tarvita, niin sinne. Mäppiä voisi vähän katsoakin, että joo, täppi pois. Noin pois. Ja odotellaanpas tämä yö nyt ohi tästä. Ja nyt kun tämä yö on melkein mennyt ohi, niin voimme taas jatkaa tätä. Se yö tästä kohta menee, kun meinaa melkein aamu. Näkee tuolta. Aurinko alkaa nousta ja sellattiin. Tuossa yöllä spideri hyökkäs kimppuun ja mun ovella on skeleton. Se on riimassa aika hyvin. Mun ovella on skeleton. Joo. Ihan hyvin riimassa. Ainakin minun mielestä. En mä tiedä sit teidän mielipiteitä. Muistakaa laittaa ehdotuksia tonne kommentteihin, niin mitä haluatte nähdä. Vieläkö se on täällä se skeleton? Ei näytä olevan. Ei tarvita vielä mennä ulos, ettei hirveästi tulisi tappeluita nyt zombien kanssa. Ei oo ihan mitään mun kavereita ne zombit. No, nyt ne alkaa palamaan ja siitä, mene sinä siitä pois. Hus! Kuole sinäkin. Sä kuolet kyllä varmaan ennen kuin mä kelkeen sinne. Pesteet. Sinäkin. Kuole. Näin. Tapetaan nyt kaikki mitä löytyy, niin saadaan vähän leveleitä. Perkele. Ole. Slime! Yes, slimeballi. Nonni. Jännä, että niin se spawnasi tänne oikein. Kerätään puuta, niin päästään maan allekin. Jossain vaiheessa. Ajattelin, että jakson pituudesta tulisi vähän yli 20 minuuttia.